Hei, minä olen Mervi. Mulla oli niin monta sairautta päällekkäin. Yksi johti aina toiseen ja lisäsairauksiin ja tunsin olevani niin huonossa kunnossa, että en enää selviä siitä. No eihän siinä mitään, kun vastasi niihin kysymyksiin, suoriin kysymyksiin rehellisesti ja parhaan taitonsa mukaan, niin se selvisi itsellekin. Hyvä kokemus jäi. Luottamus. Ihan hyvä kokemus. Sehän ne kaikki tukee toinen toisiaan. Sitten kun hoitaja on mukana, niin hän kuulee koko ajan, mitä potilas ja lääkäri puhuu, niin hän on sitten kartalla, ei tarvitse erikseen joka kerta selittää näitä asioita hoitajalle. Tehtiin. Siihen koottiin kaikki sairaudet ja lääkkeet, lääkitys ja sovittiin hoitosuunnitelma, että miten edetään. Se on auttanut paljonkin ja sitten se on siinä, kun se on paperilla, niin sitä kun välillä kertaa, niin sen aina tulee mieleen kaikki, mikä on oma osuus ja mikä on sitten lääkäri ja hoitajia. Se on kaiken A ja O, että on saanut kokonaisvaltaista apua eri tahoilta. Kaikkein parasta on tämä liikunnan ohjaaja, joka on auttanut ja tukenut ja ohjannut ihan henkilökohtaisella ohjauksella. Liikunnan avulla niin olen kuntoutunut huomattavasti. Olen kuntoutunut niin paljon, että olen uskaltanut hommata itselleni tällaisen koiran. Ja nyt kuntoutus jatkuu silleen, että mä käyn joka päivä ulkona useamman kerran. Tällä hetkellä mä katson tulevaisuuteen luottavaisena ja tämä kunto on noussut ja kohentunut, niin mun piirini on laajentunut paljon siitä, että mä olen päässyt liikkeelle. Helsingin reissuja tehnyt, mitä meillä olisi voinut vuosi sitten kuvitellakaan. Tämä koira on mun elämäni ilo, niin sitä varten nyt kannattaa satsata terveyteen ja liikuntaan. Se helpottaa työtä, koska on aikaa potilaalle enemmän ja saa kokonaiskuvan potilaasta. Asiakas paranee nopeammin, kun tietää, että häntä kuunnellaan ja hänellä on iso ammattijoukko takana. Ja tuloksia tulee ihan varmasti. Ja nyt asiat on ihan kunnossa ja 2 lääkärikäynnillä on selvinnyt siitä, mitä olisi mennyt 4-5. Ja lääkärikin on paremmin selvillä minun tilanteesta. No salainen toivehan on toteutunut, kun me uskalsin hankkia tämän koiran ja terveydestä sen verran, että vaikka nyt ihan terveeksi tulisi, kunhan tulisin entiselleen.